Ja näin, Petra starttasi. Cecilia Aintila viivalle. Anna Ronkainen. Hallituksen jäsen Aintila puhukin kyllä niin räävoisasti, että tulee sekunnin 10 parannusaikaa. Siis Cecilia Aintila IK 32 on nyt radalla. Pidetään aikaa myös. 42.90 oli Petran aika ja kohta kello pysähtyy Cecilialle tuonne eteläkaarteeseen. Näin. Ja Anna tulee viivalle. CCH-vuotajista joku tulee riittämään. Ja näin. Anna Ronkainen starttasi. Ja naisten Omniumin pistetilanne on sillä tavalla mielenkiintoinen, että tämä viimeinen laji tulee ratkaisemaan voiton. Saran ja Tiian eron piste. Ja jos pisteet menevät tasan, seurauksena on aikojen yhteenlaskeminen. Ja näin Anna viimeinen satanen, Heini voi tulla sieltä seuraavalle. Ja Heinin jälkeen on Heini. Heinin jälkeen Elisa. Ja näin Heini on radalla. Ja näin Heini Salvaara Hyvinkään pyöräilijästä. Viimeinen 100 metriä. Hänen jälkeensä Heini Ongeltulen ja hänen huomioon toimii Aintilaa. Miesten ajetaan siten, että lähdöt ovat takasuoralta ja maali etusuoralla. Ottakaa huomioon. Joo, Heidi Ongelma. Starttasia sitten on vuorossa seuraavana Elisa Turunen. Elisa onkin se Papavilea. Hänen jälkeensä Pia Bensaari. Ja viimeisenä Sara Ferrara. Ja Heidi tulee hyvä vauhtia. Ja Heidi meni kellaan 42.59 ajalla. Vetää. Ja näin Elisa Turunen, Finland Cyclingin ajaja,
Starttasi viidelle 100 metrille ja putkelta mennään takasuoraan puoliväliin ja nyt rupesi sitten laskeutuminen katulaan ja pyörii hyvin. Voima on. Viimeinen 100 Elkisalla ja Pia Pensaari tulee sitten seuraavana ja Samu siellä onkin jo valmiina. Autottaja, huoltaja, mekaanikko Satulasta kiinni pitäjä. Ja erittäin määrätietoisesti lähti Pia liikkeelle. Kysymys on Suomen mestaruudesta, jota myöskin tavoittelee viimeisenä tässä naisten sarjassa viimeisessä lajissa starttaama Sara Ferrara. Ja Pia tulee sieltä erittäin hyvällä vauhdilla ja rytmillä. Ei komputa, pyöri. Viimeinen 100. Kolme 8:49 taisi olla tämä aika. Ja näin. Saadaan tarkkasi. Viimeinen aja, joka ratkaisee Suomen mestaruuden. Sharman pitäisi voittaa tämä ajo, jotta hän on Suomen mestari. Jos hän tulee toiseksi, Suomen mestari on Pia Pensaari. Ja näin Sara Ferrara tulee maaliin hetken kuluttua. Näin on maalissa.